aika ottaa mittaa saksalaisista suomalaisvoimin. Kumpi autokunta kiihdyttää voittoon Teknavin juhlakauden kunniaksi? Testissä Porschen vahvaa tuotantokalustoa, 911 Turbo S ja Taigan Turbo S. Mutta ei kiirehditä asioiden edelle. Nautitaan nyt lempeästä loppukesän päivästä. Mikäs kiire meillä? No niin. Joo. Sulla se on se ihana rusketus. Onko? Tykkäätkö? Niin sulla on ne tulitippurusketus, että muu kroppa on sitten kun asuu Annalla. Siinä ei ole raja missään. Aha. Se on naturel. Hyi. Hyi. Ootko saanut mitään aikaiseksi viime aikoina? En mitään. En mitään? Ei. Sä et ole kesässä nauttinut sit yhtään. Ei kyllä, mä kesästä on nauttinut, en mä oon saanut mitään, että vois olla ylpeä. Meihän nyt asiaa välillä. Aha, no niin. Uusin Porsche 911 Turbo S on päivitetty entistä suorituskykyisemmäksi. Tämä tehoversio on viety myös ajodynamiikaltaan ja mukavuudeltaan aivan uudelle tasolle. Uuden malliston sukupolvinumero on nyt 8, alkaen vuodesta 1963. Aika paljon on sitten kuule suorituskykyistä rautaa alla. On. Nyt on kyllä hurja laite, hei. Ja aivan kauheat tehot jo siihen edelliseen verrattuna. Se on paljon enemmän jo 650, niin joo, 650. Ja siis noin 100 heppaa enemmän kuin edellisessä. Ja vääntöä paljon enemmän. 800! Joo. Kyllä Porsche ei nuku. No ei ole varaa nukkua enää kenelläkään. No siinä suhteen ei ole varaa, mutta kyllä Porsche on ollut mun mielestä kyllä hereillä nyt viimeinen 5 vuotta. Ja jos Porschen laatu on ollut aina järjettömän hyvää, niin tämä vaan niin kuin sanotaan, tämä paranee. Ja. Jos teho- ja suoritusarvot nostavat hattua ilmaan, niin täytyy kehaista myös auton ulkoasua. Kori on entistä leveämpi. Keulan aggressiivista ilmettä korostaa suuremmat ilmanottoaukot, kylkiä unohtamatta. Etu- ja takaspoileri ovat uudelleen suunniteltu, muhkeat takapyöräkotelot ja takapään linjakas uhkeus ovat tuoneet mallin uudelle vuosikymmenelle. Nyt on muuten erikoista se, että ensimmäistä kertaa tässä turvallisessakin niin edessä on 20 tuumaiset takana 21 tuumaiset. Kyllä, se on just näin. Ja sitten mikä tässä on myös että on nelipyöräohjaus, sen takia tämä kääntyy niin järjettömän hienosti. Joo. Nelipyöräohjaus tuli uutuutena Turbo S-mallistoon 5 vuotta sitten, siis edelliseen sukupolveen. Levin pakkaslumilla ei silloin säästelty. Ajattelin, kun 45 vuotta sitten sulla olisi ollut tämmönen. Ai. Mä olisin huottanut monta kaikkea. Räkälatii heitä. Onko vielä jotain, mitä pitäisi parantaa? Mutta nyt sä et voi varmaan enää sanoa, että vähän lisää tehoa. Ei talveen, mutta kyllähän sitä varmaan kesällä tähän voisi tarvita. 50 heppaa lisää. Niin, kesälle. Niin. Tiedätkö, koska ekan kerran meikäläinen ajoi nelipyöräohjauksella? Mikä vuosi? Joo. Ja sitä pidettiin ihan... Maailman ihmeenä. Niin, aivan, että miten semmoinen toimii ja miten sitä... Onko se ollut 80-luvun puolivälissä jo? No ei ihan, mutta 95 vai 96 mä aloitin Andros Rofin Opelin. Joo. Opelin Astralla. Ja se oli nelipyöräohjaus, se oli hurjaa touhuu. Älä? Joo. Ja Andros Rofiahan ajetaan aina nelipyöräohjauksella. Talvella siis jäärätä Ranskassa. Nelivetojärjestelmän ja monen muun uudemman teknologian hyödyntämisen ansiosta tämän luokan urheiluautoista on tullut entistä maantiekelpoisempia. Urheilullisuuden, dynaamisten ominaisuuksien ja mukavuuden ansiosta nyky Porsche soveltuu totta kai kilparadoille, mutta ennen kaikkea jokapäiväiseen käyttöön. Taas kerran täytyy sanoa, niin yksi meidän parhaista autoista, mitä me ollaan ajettu. Joka vuosi joutuu sanoa jonkun auton kohdalla. Tämä ei lopu ikinä. Niin. Huomaatko, kuinka hienosti tämmöistä pomppua menee, niin ei mitään hätää. Täällä on niinku ilo mennä. Joo, ja ilot vaan kasvavat, kun päästään tonne tasaisemmalle asfaltille. Tai sitten tulee paha olo. Mä luulen, että me käännytään tässä ympäri ja me laitetaan nokka kymirinkiin kohden. Katsotaan, minkä näköinen sieltä. Uutta 911 mallia on tarjolla niin kangaskattoisena kabriolettina kuin tällä kupeversiona. Molemmissa 3,8 litrainen kahdella ahtimella varustettu bokserimoottori, joka tuottaa huipputehoa 70 hevosvoimaa enemmän kuin edeltäjänsä. Satasen kupee taittaa 2,7 sekuntiin, kymmenyksen kabriolettia nopeammin. Kupeen hinnat alkavat 380 000 eurosta, kabrioletin noustessa päälle 400 000. No niin!
lisää vauhtia. Hyvä Markku! Muista sitten, että on aika vaativa tää Kymiringin rata. Muista nyt nää, just nää kuolleet kulmat. Mulla on ainakin kieli kitalla se samanteeksi ampaset tuota kaasulle. No ensikierrokset antavat varsin ketterän ja entistä sporttisemman vaikutelman. Auto tuntuu todella tasapainoiselta. Moni uudistus on nostattanut ajettavuuden tasoa. Nää on kyllä hurja väli nyt tässä, kun lähdetään. Hei. Tässä olla tarkkana. Tää on niin järjetön tää homma, että tää menee niinku... Tässä on niinku vauhtisokeus, täytyy laittaa. Radalla tää pitokin on niin pirunmoinen, niin... Tarkemmin ohjatut iskunvaimentimet, uudistunut alusta sekä kasvanut raiden leveys ovat parantaneet kallistusvakautta ja sitä kautta kasvattanut kaaren nopeuksia. Parannetun nelivetojärjestelmän ansiosta etupyörille saadaan myös enemmän voimaa kuin aikaisemmin. Ei tässä osaa kuin herkutella. Kyllähän tämä auto menee aivan no limit. Tämä niinku, menee aivan käsittämättömästi. Kauheeta. Potkaseeko? Niinku, siis mitä tämä susta niinku, tuntuu? Tää... Kyllä täällä on potku ja sitten täällä on myös tämä vaihdenopeus on hyvä. Se kun se vielä, kun se tuo bokseri tuo takauksen Pärähtää. Tarkkana saa olla kuule, kun iskee tuota mutkasta pihalle. Niin... Turbo-S:n moottorihan perustuu viime vuonna testaamamme 911 Carreran uusimpaan moottorisukupolveen. Moottorissa on kokonaan uusiksi suunniteltu ilmajäähdytysjärjestelmä sekä suuremmat ahtimet, joten teho, vääntö ja kestävyys näkyvät kaikissa vauhtileikittelyssä. Vitosvaihe. Nyt paina. Varoitin krappa pohje. 268. No joo. Aika tarkalle meni kyllä. No joo, mutta kyllä siinä vielä oli varaa, mutta parempi se ottaa vähän turva. No joo, ei oo muuta. No tälle annetaan huipus kuitenkin se 330. Kyllä. Ja me mennään kutonen päällä hei. Niin. Onhan tää käsittämätön laite tääkin. Kyllä on vinhat löylyt. Oh. Tääkin on harpanut aivan hirveesti. Niin oh. Kauheen tykki. Eihän tää niinku... Ja koko ajan pitää vaihtaa. Turbo S on aikamoinen voimannäyte. Ketteryys ja urheilullisuus veivät mennessään. Sanalla sanoen, vaikuttava. Pakkohan tää nyt nostaa tässä meidän Deknavin noin reilun 9,5 vuoden historian aikana kovimpaa. Kyllä, kategoriaa. Hei, kyllä auto on aivan käsittämätön. Ei voi Porschelle sanoa kuin well done. Löydätkö mitään huonoa? En mä sillä lailla missään nimessä, että nää on niin järjettömän hienoja autoja. Näissähän on niin kuin, mitä kovaa sä vaan haluat laskea tonne ja mikä on sit riskitaso. Mut hei, seuraavaksi vähän taikaa lisää. Taikania! Taikania, joo, meille joo. Ohohohoho.